Joo, otetaan vain tällaista niin kuin omaa puhetta täällä toimistolla. Mä oon todella iloinen, että mä sain tämän toimiston. Täällä on hyvä kirjoitella veren tasapainoa. Tuossa on veren tasapainon henkilöitä. Ja se on iso projekti. Se tulee viemään paljon aikaa. Ja mä oon iloinen, että se on annettu mulle. Et sarkait ja uroskoodit on nyt vähän sivussa, että mä oon kiinnostunut fiktiivisten maailman luominen. Että siitä tulee oikeasti, siitä tulee iso tarina, todella iso tarina. Että mulla menee monta vuotta tämän veren tasapainon kirjoittamisessa. Ja ensin siitä tehdään käsikirjoitus. Sitten se käsikirjoitus, tai 13-osaisen TV-sarjan, 12-13-osaisen TV-sarjan käsikirjoitus. Käännetään englanniksi, sitten mä alan tekemään siihen romaaniin. Ja siinä taustalla voi olla muitakin kuvioita, kuten sarkaaja ja toi... Ilman opaskarttaa romaani, mutta siis että tämä sarkaaja on nyt tauolla ja telakalla, mutta se voidaan hyvinkin nopeasti sitten ottaa telakalta pois ja lähteä rakentamaan liiketoimintaa sen varaa. Ja tuossa on mun huoneentaulu, mä oikeastaan haluan rakentaa ison viihdeyhtiön, tästä ei kyllä sanota ääneen, jolle Ted Turnerkin kalpenee. Radexportin tapasi elokuvia tehdä, isoja TV-sarjoja, peliteollisuus kiinnostaa minua, leluteollisuus kiinnostaa minua, vuoden miehenä olo kiinnostaa minua, oman urheilujoukkueen omistaminen kiinnostaa minua, kirjat ja menestyskirjojen tekeminen kiinnostaa minua. TV-kanavat ollaan unohdettu, koska sosiaalinen media on tullut ja mä uskon, että mä pystyn antaa sosiaaliselle mediallakin vielä paljon. Ja tää on tällaista hidasta hommaa, päivä kerrallaan vähän kerrassaan viedään veren tasapainoa eteenpäin ja siitä tosiaan tehdään 12-13 TV-sarja, joka rahoitetaan itse ja siinä tulee 24-tyyppisen sarjan vastaava suomalainen versio, sellainen erittäin viihteellinen toiminnallinen sarja, tarinaa unohtamatta. Ja niin kuin näytän, niin henkilöhahmo vetonen. Henkilöt on tärkeämpiä. Ja nyt lähdetään vetää veren tasapainoa eteenpäin, että nyt ollaan flussasta selvitty ja pienin askelin kohti suurta valtavaa unelmaa.